ilmeisesti hyvin kasvatettu kotona. Todella hyvä. Ei oikein oo enää aikaa harrastuksille, mutta jos olis, niin aina kesällä kävisin vielä biitsiä pelaa ja jotain vastaavaa. Kokenut, ylivoimainen ja komea. No, niille ei juurikaan ole merkitystä, kun meillä on joukkueellakin kunnon tavoitteet, mutta maalikuninkuus. Ihan mitä lelo pistää soimaan. Kahvi. Sali. Suolainen. Zlatan. Sisäsyrjä. Maali. Räppi.